Robba, mihin me ollaan menossa? Mä en legit tiedä. Me siis hypättiin tähän bussiin ja me ei tiedä mihin tää bussi on menossa. Brady, mikä tää kaupunki on? Ei, musta tuntuu, että me ollaan Porvoossa. Sale, oot säkin ennen ollut täällä? Shoutout matkahuolto. Tää mysteerimatka on ihan hullu. Oli oikeasti sellainen lapsenomainen ilo ja hauskuus tuossa päivässä, kun ei tiedä missä on, niin mitä tässä voisi tehdä. Me syötin, juotin, nautitin maisemia ja katsottiin Suomen suurinta lippua.